jos hän rupeaa kikkailemaan, niin ei mitään. Tuossa on puukko, tuossa on pöytä, että nyt lähti pikkurille. Tässä jaksossa Inksteiniä me päästään tutustumaan mulle henkilökohtaisesti ehkä jopa Suomen hengissä olevista artisteista kovimpaa, Jarno Kantaseen. Tässä voisi sanoa miljoona asiaa, mitä se äijä on tehnyt ja millainen taiteilija sielu se on. Et vaikka me kuvataan Tatskaista Inksteiniä, niin Jarno on niinku aito taiteilija. Mä oon odottanut tämän jakson tekemistä ihan kauan. Aivan kauan. Me lähdetään muuten vähän isolla lössillä sitten, koska kaikki muutkin haluaa tietää, kuka on Jarno Kantanen ja mistä se äijä tulee. Mut se on aito suomalainen mestari. Et ei muuta kuin let's mennä. Herrankin! Eetun reppu on kevyt. Mitä he... Se kamera on mun kädessä. No. Mä oon strong independent man. Kawaii! Kyllä mä näen täältä. Moro! Päivää! Päivien päivää! Tervetuloa, tervetuloa. Hei, kiitos, kiitos. Mukava, että saatiin tulla. Ei muuta kuin sisäänpäin. Meidän studiolta aika lailla melkein kaikki haluaa olla mukana tässä jaksossa, koska haluaa kuulla sun tarina, mikä on luonut Jarno Kantasen tähän pisteeseen ja mihin sä aiot mennä. Mut mikä oli sulle se ensimmäinen? Oliko sulla nuoruudessa heti joku taiteen laji tai mikä toi sua ensinnäkin niin kuin taiteen pariin? Kyllä se on varmaan siis ihan perinteisesti piirtäminen tai mitä nyt kakarana tekee. Että kuitenkin se 15, kun mä rupesin tekemään tatuointa, eli se oli aika nopeasti lähti siihen hommaan, että koulun tuolta kuomataiden luokasta pöllittiin pelikaania ja ruvettiin tökkiin toisillemme tatuointeja. Että. Mimmosia sä piirsit alkuun, koska me päästään varmasti jossain kohti siihen, mikä on sun tyyli ja mihin se on mennyt, mutta mikä oli sun ensimmäiset niinku... Mitähän mä ensin piirsin? Kyllä se oli varmaan jotain horror-kuvia. Ja kyllä se kuvasto oli siis alusta lähtien semmoista, että mikä inspiroi mua ja kaikki vähän tommonen synkempi meininki. Niin. Säkin aloitit, sanoitko sä, että 15-vuotiaana ja sä oot aloittanut Tatskaa ihan 90-luvun alussa jo. No se oli siis 94, mä täytin 15. En nyt muista mitenkään tarkkaa päivää, mutta sen vuoden kuitenkin muistan. En mä silloin ajatellut, että nyt mä alan tekemään tatuointeja, vaan mä vaan rupesin tekemään tatuointeja. Ja ensimmäiset tietenkin tuonne omaan käteen, silleen paraatipaikalle. Ja siis joidenkin kavereiden kanssa ruvettiin tekemään ihan siis jotain äidin ompeluneuloja ja mitä vaan mustetta. Ja sitten oli toi kaveri isäpuoli sit sanoi, että ei pojat, ettei sitä noin tehdä. Että nyt käytte tuolta kirjakaupasta ostaa perhosneuloja, Rotringin mustetta, että niillä se kuuluu tehdä. Että. Kirjakaupasta. Kyllä. Siinä on meininkiä, kyllä. Ja sitten oli, no kyllä me niinku aika pitkään tökittiin itteemme ihan siis pelkillä neuloilla. Mutta sitten taas toisen kaverin isäpuoli opetti, että miten tehdään koneita. Eli sitten me ruvettiin tekemään siis rotareita itse ja sehän mullisti koko homman, että saatiin niinku oikein kone käyttöön silti ykkösen neulalla. Pistettiin meneen, kun ei tiedetty, että voi tehdä jotakin muutenkin. Että yksi vanha Linna Venkula, joka kanssa sit tuli sanoa, että ei pojat, ei yhdellä neulalla, että pistäkää kaksi neulaa. Että se vasta mullisti. Ja sit mä tein vielä oman tämmöisen älyväläksi, että pistetään kolme neulaa. Ai, sä lähdin keulimaan heti. Siis mä muistan, että se oli kyllä aivan uskomalta kolmella neulalla. Mä muistan jotain koko käden duuniakin, niin sillä kolmella neulalla. Nyt menee nopeasti. se on jotenkin tiedätkö, tosi liitännäinen Suomessa, että niinku se horror ei ollut ensimmäiseksi silti aasialaista tai ei tribaalit ei ole viettänyt vielä ketään, vaan se on jotenkin horror-taide ja tommonen, joka... Niin, kyllä se sitten meni aika nopeasti sit taas niinku tatuointin puolelta, mutta siis ennen, kun tavallaan ruvettiin lukemaan tatuointilehtiäkään, niin kyllä me aika klassisia. Klassisia aiheita tehtiin jotain, siis käärmeitä ja lohikäärmeitä ja tämmöistä. Mutta sitten kun ruvettiin lukemaan tatuointilehtiä, muistan, sit kun niitä rupesi tuleen kioskeille,
niin sitten siellä oli siis no, Paul Booth ja Philip Lehu. Eli ne oli semmoista, mikä pisti silmään se Paul Booth jotenkin. Kyllä räjäytti silloin tajunnan, että se oli sellainen. Niin sä teit alkuun ihan niin kuin handpokkina ja... No handpokkina ja sitä silloin nyt sanottu handpokiksi, mutta mitä aina muistan, eli kaverin kanssa tilattiin siis ensimmäiset, me ajateltiin, että ne on joku niin kuin oikeat tatskavehkeet. Ja mistä tilattiin, niin oli Alibi-lehdessä oli siis ostaja myypalsta siellä takana ja siellä myytiin, että myydään tatuointivehkeet. Ja sitten me ostettiin ja sieltä tuli siis tikku, missä oli, siinä taisi olla just 2 neulaa ja sitten 2 pientä putkiloa rotringia. Ja sitten, että voi vittu. Alibi-lehden takaa myyty alkuun Suomessa tatskavermeet, joka on ollut 2 neulaa. Joo. Millain se ura alkoi niin kuin etenemään, jos sä oot tollain tehnyt, sitten rupesit rakentaa vähän niin kuin pikkuhiljaa jo koneita. Ollaan silti jossain ihan ysäri alussa. Suomi on tosi vauvakengissä ollut vielä tolloin. No sit rupes tuleen tavallaan asiakkaitakin. Eli sit ruvettiin tekemään kaikkia pikkurikollisia ja siis vähän hämärämiehiä ja naisia. Ruvettiin tatuoimaan ja sit se oli tavallaan niin kuin harrastus. Sit mä olin koulussa tuolla Tyrvään Kätsäkoulussa, eli Tyrvään käsi- ja taideteollisessa. Eli siellä oli metallipuolella mustaraudan sepän opintoja ja sitten oli pronssivaluu myös. Ja silloin alkoi kiinnostaa, tai siis jotenkin ihan jämähdin siihen ja just tämä pronssivalu ja sitten raudan takominen oli semmoinen. Koko ajan tein tatuointeja. Jossain vaiheessa oli tullut joku muka jo oikea konekki sitten kaverilta. Tampereella oli toi vanhankartanon Niko. Sillä oli Tampereella studio, joka oli pornoliikkeen takahuoneessa luonnollisesti. Vanhankartanon Niko on myös niin kuin, yksi tämmöisiä ihmisiä, joka on opastanut mua. Okei, okay, niin just. Joo, ja sähän oot, en välttämättä tiedä, mutta sä oot tehnyt mun mestarin ensimmäistä tanskaa. Ulvova susi, tiedätkö, Alavuan Jukalle lapaluuhu. Okei, okay, niin just, kyllä kyllä. No niin. Et, niin kuin, se on aika hullua ajatella. Yeah. Mutta siis silloin Niko pyysi mua, että, he, että se oli avaamassa toista liikettä Raumalle ja pyysi, että heläänkö töihin silleen, että vaihdellaan, että mä oon niin kuin 2 päivää Tampereella ja sitten 3 päivää Raumalla. Ja sitten mä ajattelin, että no että pakko on koittaa. Mä ajattelin, että se oli, tuntui, että niin kuin joku Jumalan käsi olisi tullut taivaasta, että hei poika, tule töihin tatuointistudioon. Sitten mä ajattelin, että nyt mä koitan ja että aina mä pystyn palaan sitten metallihommiin. Ja sitten se lähti siitä, mä olin Nikolla. Mä olin pari vuotta töissä ja sitten siihen tuli kaiken näköistä. Episodia tunnet Nikon. Joo, voisin kuvitella, että se on ollut varmaan aika villiä aikaa. Se oli aika villiä aikaa, joo. Sitten mä pistin oman studion Tampereella vuonna 2000. Pidin sitä vajaa pari vuotta ja se oli villiä aikaa. Niin sitten mä pistin studionkin ja lähdin tavallaan Tampereelta veke. Muutin Helsinkiin silloin. Sitten menin tuohon Iikorin liikkeeseen, oli 4 vuotta. Iipu hommissa. Aika villi aikaa sekin oli kyllä. Iikorilla, niin se oli, mun piti mennä vuodeksi sinne, että semmoinen ihan niin kuin väliduuni. Sitten siellä oli toi Annukka, tunnetaan nimellä Anakai. Oli tekemään lävistyksiä, tultiin hyvin toimeen, niin sitten sinne menikin 4 vuotta, että mä olin siellä. Et kiersin sitten ympäriin, se oli Kouvolaa ja Kotkaa ja Saloa ja Tamperetta ja et koko ajan niin kuin päivä siellä toinen täällä ja kesät tietenkin festaribussissa. Ja... Teinkö sä festaribussiaikoja? Kyllä. Talvet sit vielä Igorsin hämmästyttävät pornoshow-kiertueet. Ottiks porukka silloin niinku japsia siellä? Tai... Ei, siis ei ottanut. Siis ihan tiedätkö, niinku, sellaisia pieniä roiskeita. Ja sit mä ajattelin, että no niin, okei, että nyt mä oon ollut 4 vuotta, niin nyt mä haluan sit keskittyä silleen, että teen jotain niinku oikeeta. Ja sit mä pistin tatuota ensi vuonna, eli 2024 tulee 18 vuotta täyteen. Ui, oi, oi. Sitten ensi vuonna voi onnitella jo isosti. Kyllä. Täysikäinen. siellä sä arvoit ryyppäämään. Katsotaan. Sä teit kaikki noita bussijuttuja, kaikki pornokaupa. Juttuin, mutta sä ihastuit aasialaisen, japanilaisen. Sä et välttämättä itse tykkää, koska suomalaiset ei tykkää, mutta sähän oot ihan mestari siinä. Niin, katso noita japsimestareita, että sit kun niistä on tehty kirja, niillä on se niinku 20 bodysuittia siinä niiden ympärillä ja mestari keskellä, niin ehkä siinä vaiheessa voi sanoa, että on mestari. Oliko joku tietty artisti, joka niinku
Sanoitko sä, että Horjosi kolmonen? No Horjosi kolmonen oli, se oli siis jotain ihan käsittämätöntä, koska ei niitä siis japsikuvia paljon näkynyt täällä. Et harvassa oli lehdet, jotka oikeasti noita niinku oikeita japanilaista esitteli, ja se oli Horjosi kolmonen. Sitten mä rupesin niinku enemmän fokusoitua silloin, kun avasin Tatuotan 18 vuotta sitten. Niin. Ja tää on kuvattu 23. Niin, kyllä. Sitten mä päätin, että nyt mä rupean vaan tekemään. Että mä en tee mitään pientä. Että nyt mä teen vaan niitä. Sitten oli tuolla Evianin messut Ranskassa. Eli vieräisellä standilla oli semmoinen Horitsuna, japanilainen perinteinen tatuoja. Ja ystävystyin sen kanssa. Se rupesi käymään Suomessa. Sitten se rupesi opettaa mulle myös, että mä pidän häntä niin kuin jossain määrin mun opettajana. Silleen, että se alkoi opettaa mulle sitten tota Tebori-hommaa, että miten tehdään sit perinteisellä japanilaisella tyylillä tatuoinnit. Ja sitten sitä tavallaan sitä kuvakieltä ja teemoja, että mikä on oikea, mikä ei, mitä kukkaa sä saat käyttää minkä aiheen kanssa. Ja tommosia ikään kuin perusasioita. Ja se kävi aika usein Helsingissä ennen kuin mä menin sitten ekaa kertaa sitten Japaniin hänen luokse. Sitten siitä lähtien siihen saakka, kun COVID tuli, niin kyllä mä pyrin käymään melkein joka vuosi Japanissa. Siellä sitten tutustuin ja sitten vasta niin kun pääsin sinne Japaniin, näki, että ei hitto näitä horjoseja. Siis se, tiedätkö, kun ajattelin, että se on se ainoa siellä, mutta niitä on ihan niin kuin taittoman hyviä tekijöitä, mitkä vaan pysyy siellä. Noita jotain mestareita, että ne on tehnyt 40 vuotta samassa studiossa keskellä Tokioa. Niillä on ne tietyt Yakuza-perheet, ketkä käy niiden asiakkaana, ja sitten ne tatuoi sen 40 vuotta, tekee uran siellä, että kunnioitettavaa. No, on se niin kuin ihan hullua tuollaan, kun se kulttuuri on niin kuin eriäväinen. Jotenkinhan se varsinkin niin kuin sun jutussa on tosi outo, että suomalainen äijä, hirveän moni ei tiedä, mutta siellä on tosi isoja sääntöjä. Ja sitten siellä on vielä siis alueelliset säännöt, että se menee ihan myös tavallaan alueittain. Ja sitten se on se perhe, mihin sä kuulut, että jos sä oot vaikka nyt Horitoshi family, jos sä kuulut siihen ja sit sä teet sitä. Sitten jos sä rupeat tekemään vaikka, hei mä haluaisin tehdä lohikärmepään näin, se mestari tulee, me ei tehdä sitä noin, me tehdään se näin. Ja sitten ne tekee, sitten ne jatkaa sitä perinnettä. Joo, että siinä on niinku ihan perheillä on erikseen niinku sääntöjä myös. Ja on, ja niillä on se tietty kuvakieli, mitä ne haluaa pitää. Katsoo noita vanhoja mestareitakin, niin siis niillähän puuttuu sormia jakussa tyyliin silleen, että ja saattanut olla tatuointiperheelläkin näitä sääntöjä, että okei, että jos sä rupeat kikkailemaan, niin ei mitään, tossa on puukko, tossa on pöytä, että nyt lähti pikkurille. Tiesitkö sä itse yhtään mitään sääntöjä, kun sä rupesit etsiin lehdistä vai mistä No rupesin etsiin lehdistä, ja kyllähän se nyt siis, kyllä nyt suurin osa oli se minkälaista taiteen tekemistä tahansa tai tatuoimista, niin jos nyt ei kopioimista, niin kyllähän sä otat sen inspiraation ja jos sä keskityt yhteen tyyliin, niin kyllähän se tavallaan sun ymmärrys muuttuu myös kuvien katselemisen myötä ja lukemalla ja perehtymällä asiaa, mutta se oli kyllä mahtavaa, että sitten oli toi Horitsuna oli se, joka sitten sanoi mulle, että mitä sä voit tehdä ja mitä tavallaan et voi tehdä. Onko sulla jotain itselläs niinku sun japsiin, onko jotain mitä sä et niinku tee, tai onko sulla itsellä tällä hetkellä semmoista jotain family linea tai niinku? No mulla ei oikeastaan ole, no mä oon länkkäri. Mä en kuulu siellä mihinkä perheessä, mulla on paljon tuttuja siellä, jotka kuuluu tiettyihin perheisiin, jotka ei välttämättä olisi keskenään mitenkään yhteydessä, mutta totta kai ne antaa mulle ihan erilaisia vapauksia, että hei, se on länkkäri, ei se nyt niin kuin välttämättä ymmärrä tai että ei sillä ole mitään väliä. Että en mä myöskään halunnut mitenkään, että nyt mä teen vaan tätä yhtä ja samaa, mutta mä oon myös yrittänyt pyrkiä siihen, että mä en koko ajan hyppis, miten nyt tässä Instagram-maailmassa huomaa, että porukka tekee yhtä tyyliä, sitten jostain tulee joku uusi tekijä, mikä tekee ihan hienoa, niin kas kummaa, niin kuukauden päästä ne tekee sitä tyyliä. Ja mä yritän, että mä pidän sen tavallaan sen saman linjan, ja suurin osa mun tutuista on Osakasta, eli se on taas sit sitä kansaa ja aluetta, niin ehkä mä pyrin pitämään semmoisen tietynlaisen kansaityylin, että se, miten tää niinku tausta palkit, mikirit menee, että kuinka paksuja ne on ja näet, minkälaisia pilviä ja mitä tyyliä, no ehkä se on niinku lähimpänä. Kansai. Silloin kun mä tulin
oppipojaksi. Paljon juteltiin aasialaisista ja japseista ja kaiken maailman sillä lailla, että kun sieltä alku tulee, että niinku niissä on sääntöjä. Niin mulla tuli heti semmoinen, että mä en uskalla koskea tuonne niinku mihinkään. Niin, se on vähän niinku murhaispesän sörkkimistä. Niin, sillä lailla, että niinku, mitä mä teen? Mä en muutenkaan osaa vielä mitään. Ei. Ja sitten jos mä menen tonne ja siellä on ihan siistinäköisiä näitä juttuja. Ja ihmeellisesti, että jotkut muut myös saa sit sen hyväksynnän. Et haiksä ikin itse sitä, tiiäksä, että kun sä lähdit tekemään sitä, niin halusitko sä just, että sä pääsisit Japaniin myös. Ja että se olisi niin hyvä, että sut oikeasti niinku niin sanotusti hyväksytään siellä, koska kaikkia länkkäreitä ei todellakaan. Niin, no jotenkin se meni aika luontevasti se Horitsuna myötä, että se otti mut vastaan ja antoi aina kämppänsä mulle, että mä voin asua siellä ja esitteli mut kaikille ihmisille, niin se meni sillä aika luontevasti. En mä nyt ehkä sitä myöskään jotenkin rukoillut, että voi kumpa, joku ottaisi mut joku japanilainen pojaksensa, että se meni aika luontevasti. Musta menee vähän maittain myös, että niinku Italiassa ei ole montaa, mutta Espanjassa on taas paljon enemmän. Suomessa on hyvin vähän. Mitä enemmän menee Itä-Eurooppaan, niin musta siellä ei ole niinku juuri ollenkaan hirveästi. Kyllä niitä siis hyviä tulee koko ajan, mutta kyllä jossain vaiheessa oli melkein kaikki Euroopan, ketkä teki japsia, niin kaikki me niinku oikeastaan tunnettiin toisemme, että oltiin ihan aktiivisesti yhteydessä. Että tietenkin maailma muuttuu, että tulee paljon uusia tatskaajia ja sit koko ajan. Ja mikä on tietenkin hyvä, että aina vähän niin kuin level up. Yleensä nuoriso on se, mikä sillä tekee kunnolla ja sitten kaikki vanhat on sitten. Munkin pitää vähän yrittää. Että. Ja se on semmoinen, mistä mä oon puhunut paljon, että sehän on niin kuin tosi hyvä, vaikka jokkuthan pitää sitä sitten taas niin kuin huonona, että niin kuin, kun tulee kilpailua, mutta eihän se ole kilpailua, vaan sehän on vaan niin kuin, tiedätkö sillä lailla, että hei, nuoret tekee hyvin, ehkä munkin pitää vielä oppia jotain. Ja kun ei se oppiminen saa missään kohtia loppua, ja tuntuuko susta, että sulla on vieläkin semmoinen, että joka päivä sä voit oppia jotain ihan lisää, tai onko vaikeaa? No ihan varmasti, ja mulla on aina ollut se, että nythän mä olin 1,5 vuotta, että mä tein vähän pienemmällä liekillä tatuointeja syystä, että olin siellä taidekoulussa. Mut nyt on taas semmoinen, että nyt pitäisi taas päästä niin kuin level up, ja aina se onnistuu mulla, kun mä otan rupen maalaan. Eli sitten mä maalaan tatska-aiheita, japsi-aiheita, niin sitä kautta tavallaan. No. Mutta ehkä silleen, että vähemmän asiakkaita keskityn enemmän siihen yhteen tatuointiin. Kun jossain vaiheessa oli, että 2 sleeveä päivässä, että niinku 10 aamulla sä aloitat uuden sleeve, sitten 5 tulee 1 sleeve, mitä taas tehdään niinku iltaan saakka. Ja hullua, siis joskus silloin 2012-2013, niin. Ja sillä olikin se burnout. Ja rakensin taloa samaan aikaan. Niin, lapset oli tämmösiä. Se on lähtenyt käsistä. Silloin on niinku, toi on tosi hyvä, jos mä olin tulossa tosta taiteellisuudesta ja kaikesta tästä niinku nopeasti hyppäyksenä siihen se, että sä oot myös opetellut rakentamaan itsellesi talon. Samalla kun sä oot kehittänyt, levellä pannut sun niinku japsi tatskaa ja kasvattanut muksui ja pitänyt avioliittoa yllä. Niin, en tiedä, teinkö mitään niistä hyvin. Muksut on vielä hengissä, vielä ollaan naimisissakin vaimon kanssa ja talokin on vielä pystyssä. Että enkä mä koko ajan täällä ollut silleen, niin kuin pakkasella betonimylly pyörii tyylisesti, vaan sitten mä tein tatuointeja syyskuusta huhtikuuhun ja sitten mä lopetin tatuointien teon ja sitten niin kuin kesät rakensin tätä. Ja sitten se oli musta hyvä, koska mä tein paljon töitä, myös tuli ihan Pystyi tekemään asioita. Ja sitten kun katsoi myös vieressä, oli paljon kollegoja, jotka pisti ne kaikki, mitä ne teki, näin ja näin. Joo. Niin ja sitten niin kuin, joo, kaikki sitten tarjotaan baarille, kaikille kaikkea. Nyt ne on sitten, ei ole rahaa, ei ole niin kuin asuntoa, ei ole mitään. Eikä välttämättä ole duunejakaan. Ei ole duuneja. Se jotenkin mä ajattelin silloin, että niin kuin pitää ennakoida, koska kyllä mä silloinkin tiedostin se, että oli ihan hullu aika, että teki niin paljon töitä, että en mä näin paljon halua tehdä aina. Että mä haluan tehdä muutakin. Mä haluan palata siihen metalliin, ja mikä olisi ennen tavallaan niin kuin tatuointiuraa. Saatan ehkä itse ollut käynyt tuollaisen niin kuin hullutuksen läpi. En nyt ihan, mä en ole rakentanut vielä ainakaan mitään taloa, mutta siis sillä tavalla, että mä päätin, että niin kuin se just lovi ja kaikki tehdään samaan aikaan. Ja kyllähän siinäkin sitten napsahti päässä, mutta jos sen tekee ja käy sen läpi, niin
osasitko valmistautua yhtään johonkin burnouttiin ja millainen sulla oli niin kuin burnoutti? Tuntuuko se, että sä niin kuin sekoot? No mä niin kuin sekoon, mutta ei se ollut pelkästään niin kuin työn määrästä. Olihan se, no yrittäjät tietää, että rakennettu tämä koko yrittämisen systeemi Suomessa. Mitä enemmän sä teet, niin sitä enemmän sä maksat veroja. Mitä enemmän sulla on veroja maksettavana, niin sitä enemmän sun pitää taas tehdä töitä, että sä saat ne verot maksettua. Ja samalla kun mä rakensin tätä taloa ja tuli niinku, aha, toi lasku on tonni, jes tonni vaan. Ja sit niinku siis kaikkia laskuja, mitä ne on tullut, verot kasvoi ihan hulluiksi. Ja sit semmonen lumipalloefekti, että mulla on yhtäkkiä alveja tuhansilla euroilla, mitä mun pitää maksaa. Ja sitä hommaa, että mä pääsisin jotenkin nollille ja ulosottomies tuli hyvä tuttu. Se oli 2013 uutena vuotena, se soitti vielä uuden vuoden aattona ulosottomies, että hei, että hyvää uutta vuotta, nyt on hommat hoidettu. Sitten mä ajattelin, että nyt pistän kaikki ne firmatkin vuodeksi, vuoden tauko. Mä muistan sitä vuodesta, mitä mä vaimolta kysyin, että mitä mä sen vuoden teen. Nukuit aika paljon. 2 päivän unet ja 10 tunnin yöunia. Nyt se naurattaa, mutta silloin ei. Se ei ole naurattanut. Ja jokainen yrittäjä tai tatskaaja, joka niinku katsoo esimerkiksi tämän tai käy tota samaa läpi, niin varsinkin kun se lumipallo ottaa sen ja sä yrität olla sillä lailla, sanoa itsellesi vaikka, että niinku, no mua ei haittaa, että nämä ulosotot menee, mutta ressaa just päässä, että hei, mä oon koko ikäni tehnyt duunia. No mä kuitenkin haluan vaikka sen talon tai haluaisin edes auton. Niin sepä se, joo. Niin sit sun on pakko ja sit se vaan pyörii aina siellä. Musta tuntuu, että jokainen yrittäjä joutuisi käymään sen, että se napsahtaa tai luovuttaa. Niin. Että niinku, on se niinku sanoit tossa, että se on kyllä huonosti rakennettu systeemi siinä, että kun yrittäjä pääsee siihen hyvään malliin, tuo hyvin verorahaa, voisi käyttää sitä muihin pienyrittäjiin, sullakin on mennyt taloon, niin kuin tiedätkö sä, pienyrittäjille puuta niin, tuolta, tuota, niin sitten ajetaan se, joka pystyisi tekemään sitä tuottoa, ajetaan se loppuun. Se on niin kuin lain suojaton tässä maassa, että se on vaan niin kuin, mikään ei riitä. Joo, mutta kyllä sinä hulluksi tulee sinä tatuoimisella, kyllä siinä on moni järkensä menettänyt. No, mutta siis tostakin oli, siis palaan tuohon Horitsunaan vielä, että siis sehän on ihan, mä en tiedä tekeekö se enää niin, mutta siis teki 7 päivää viikossa, 10 tuntista päivää läpi vuoden, 2 päivää lomaa, eli uusi vuosi ja sitten kesällä joku päivä lomaa. Silleen, että rupeen miettimään, että mikä järki tuossa on, että eihän siinä ole mitään järkeä. Että siis ainakin mun näkemys on, että olla tatuoja ja tehdä tatuointa ja se on tämmöinen etuoikeus, että me saadaan tehdä sitä, mistä me tykätään ja se mahdollistaa meille paljon muitakin asioita ja tätä koko elämän tyyliä. Mutta sitten jos oikeasti oot siellä, tiedätkö, kuumalla studiolla sen niin kuin pienessä kopissa ja teet töitä niin kuin jossain tehtaassa. Mutta tietenkin no, Japanissa on aivan erilainen tuo työkulttuuri muutenkin, että siellä oikeasti tehdään. Ja tossa voi olla sillä tavalla, että se on saattanut vaan tiedätkö, kasvaa, että minä olen tatuoija. Ja se on bam, ei mitään ylimääräistä, ei mitään, vaan siis minä olen tatuoija. Niin, siellä ei välttämättä juurikaan, että no hei, että 40, että hei, mäpä vaihdan alaa, halusin kokeilla. Että se on vaan se, että nimenomaan, että mä olen tatuoija. Ihmiset ajattelee, että hän on tatuoija, niin silloin hän on se. Sä oot nyt tuonut esille, kuinka paljon sä oot tehnyt kaikkea, niin tää on tosi kanssa niin kuin oma taiteen laji. Onko sä sitten sun vaimon myötä ajautunut Sibariin vai tuliko se idea sulta, koska jos mä oikein käsitin, niin sä harjoittelet solmuja, roikotusta. Sä oot myös perehtynyt tosi paljon tähän ja tää ei kans ole mikään tiedätkö, ihan jokapäiväinen sillä että hei, rupeetaanpas tekemään Sibariin. Niin, kyllä toi mulla on ainakin jotenkin linkittynyt siihen tatuointikuvastoon, juuri kaivoin tuolta siis kirjankin, eli mistä varmaan itselle lähtenyt toi siis jo edesmennyt osuma Kaname, joka on tehnyt siis noita maalauksia. Eli se on siis liittää japanilaista perinteistä tatuointikuvastoa ja tätä Shibari kautta Kinbaku-kuvastoa. Eli jostain sieltä se on lähtenyt ja muistan sen siis, siihenkin liittyy Horitsuna itse asiassa, kun mä kävin eka kertaa Japanissa, niin sit se näytti, sillä oli siis paljon kirjoja ja paljon lehtiä, mitkä on kanssa niin kuin japanilaista BDSM-kuvastoa ja se oli niin kuin eka japanilainen aina statuointilehti, sen niminen kuin Burst, ja sit se näytti sieltä, antoi sen jonkun
ykköseni Jarno. This is Japanese culture. Siinä mä katson siellä, että siellä on välillä jotain siis tatuointikuvia, sitten siellä on tätä köysikuvastoa, sitten yöllä aukeamalla on joku jakusa ammuttunut aivopellolle johonkin kadulle ja seuraavalla kuvassa on tai aukeamalla... Tosi korvainen pillu. Niin, ja joku kakkaa jonkun suuhun ja sitten on... Onko sillä, että this is culture. Kyllä, että nyt ollaan asia ytimessä, mutta joo. Siellä se jotenkin lähti, mutta en mä koskaan ajatellut, että mä itse niin alkaisin sitä tekemään, mutta sitten jossain vaiheessa hankin köydet ja sitten ehdotin Saaralle, joka tyrmäsi sen ensimmäisenä, mutta sitten se itse löysi sen tavallaan sitten jostain muualta, niin sitten ruvettiin treenaamaan. Mutta siitä on tullut aika isas sillä, että tehdään sitä tosi paljon. Tästä asiasta, jos joku oikeasti haluaa perehtyä kunnolla, teistä on myös tehty kokonaan pelkästään tästä, on Ylen dokkari tehty teistä. Et voidaan vaikka pistää jopa linkki ehkä tähän näin, niin pääsette kattoon, koska se on tosi mielenkiintoinen taiteenlaji ja sitten Jarno ja hänen vaimonsa tekee sitä niin kuin yhdessä tosi paljon. Se oli hyvä dokkari. Ja mä oon kattonut sen itse asiassa parinkin kertaa. Okay. Ja mä otin siitä semmoisen hyvän jutun, semmoisen kahvikika. Että kaikki, jotka haluaa hyvän parisuhteen, niin ottakaa kahvikikka siinä jaksossa. Se tekee hyvää. Mutta ei kai muuta, kun lähdetään taas seuraavaan, joka on sulle tällä hetkellä semmoinen iso. Teekö sä sitä pääsääntöisesti pronssiin? No en mä siis pääsääntöisesti, mä nyt oon tatuoja kuitenkin, mutta siis kyllä se niinku pronssi on se, mihin mä oon nyt sitten palannut sieltä sen 23 vuoden jälkeen, eli siihen metalliin. Eli nyt toi oli semmoinen hetki, että nyt olisi tavallaan aikaa sillekin. Joo, ihan ensimmäiseksi järjettömän kaunis vagina. On se. Kyllä siihen aikaa, kuule, tunteja laitettiin. On se, kyllä siihen näyttää siltä, että on tunteja mennyt. No. Mutta tämä on Jarno oikeasti niin kuin sillai ehkä vaativin, haastavin. Ja siis tämä on sitä niin kuin käsityötaidetta. Ja sanoitko sä, että sä vaan otat mötin ensin savee? Niin, siis savesta mä muotoilen. Tämäkin on savee. Tämä on nyt niin kuin jo tavallaan, ei tällä enää mitään, että tämä on roska nyt, mutta... Savesta ensin alan muovailemaan ja sitten mä haluan pitää tämän semmosena, että mä en suunnittele liikaa, eli silleen, että niinku tatuoinnikin, että ne on aika lailla, sulla on selvillä mitä sä teet, mutta sitten tää on semmonen vapaampi juttu, että sitten mä rupean tekemään ja sitten saa taas otettua savea pois ja lisättyä, että se on vaan tommoista muovailua sitten, että sitä se elää se veistos sitten koko ajan tehdessä. Kun ruvetaan tekemään oikeasti tämmöistä taidetta, niin tähän ei enää niinku... Ei paljon auta Google tai yksi refer-kuvaaja. Tämähän on niin kuin täysin semmoista, että sä oot harjoitellut kaikkia mittasuhteita. Niin kuin kaikkea, sä vaan muovaat koko ajan kolmiulotteisesti niin kuin sitä. Ja tässäkin, kauan sulla menee aikaa esimerkiksi tehdä tämmösiä? En laske tunta, kerran laskin. Mulla on yksi pronssiveistos, mikä on tätä koko figuuri. Niin siinä mä laskin, että se tuli alusta lähtien pronssiin, niin kuin se oli 150 tuntia, että sai sen niin kuin... Niin yksi veistos. Yksi veistos, niin. Se kertoo siitä, kuinka paljon sä rakastat tehdä tätä. Niin, eli siis mä teen eka saveen ja sit kun se on valmis, sit mä otan sitä muotin. Muottikumia, mikä sulatetaan ja sit se kaadetaan tuohon päälle. Irrotetaan ja sen jälkeen tolla ei tee enää mitään. Tämähän nyt tässä hajoaa ihan savi. Itessään kestää sitten poltettu keramiikaksi. Tästä mä oon nyt tehnyt yhden betoniveistoksen, mikä on tuolla tatuotalla, näette huomenna. Mutta sitten kun se tehdään pronssiin, niin tähän valettaisiin sitten vaha, punavaha. Eli se veistos toisintuu sitten siihen punavahaan, ihan niin kuin yksi yhteen, mitä se on savessa ollut. Sitten siihen punavahaan tavallaan, mistähän mä näyttäisin nyt vaikka, että jos tämä halutaan tehdä pronssiin, niin sit, ja tämä olisi vahaa, niin siihen rakennetaan kaikki valukanavat ja ilmanpoisto- ja kaasunpoistokanavat ja erikseen sisäkeernamuotit ja sitten se muotitaan uudestaan erilaisilla muottiaineilla, kipsiä ja tiilimurskaa ja vanhaa muottimassaa. Ja sitten ne pistää ne muotit uuniin, poltetaan noin 24 tuntia 700 asteeseen pikkuhiljaa sille, että se sieltä muotin sisästä se vaha sulaa pois. Sitä sanotaan häviävän vahan tekniikaksi. Ja sitten otetaan ne muotit pois uunista, sulatetaan pronssi upokkaassa ja sitten se
tyhjä tila korvataan sulalla pronssilla, jonka jälkeen se muotit hakataan auki ja saadaan se pronssiveistos sieltä sisältä, jonka jälkeen alkaa sitten metallin työstö. Eli sitten rälläköidään kaikki nämä pois ne juoksut ja kanavat ja siitä sitten veistos. Tuohan on niinku aivan sairas työmaa. No se on kyllä jäällä. Mä en niinku edes tajunnut varmaan puoleen, mitä siinä tapahtui. Siinä on niinku tosi paljon, kun tiedätkö, mä oon ajatellut, että se on niinku tämmönen, jonka sä pläiskäsit johonkin just pam, ja sitten sä kaadat pronssi niinku päälle. Se olisikin niin yksinkertainen. Se olisin iloinen, mutta ei ole. Mutta ehkä siinä on myöskin se tommonen pitkäjänteisyys. Sitten se on vielä, se veistos on ikuinen. Sitten jos sen, no vaikka se heittää meren pohjaa, joku noukkii 3000 vuoden päästä, niin se ei ole mennyt miksikään. Niin bronssiveistos. Niin, bronssi ei mene miksikään. Siinä tulee se oma oksidikerros, mikä on tavallaan vain patina, mutta sitähän ei niin kuin aika ei sitä kuluta. No se on niin kuin varmaa taidetta, joka sulta jää. Toisaalta se on myös aika silleen, no ei se nyt niin arvokasta materiaalia, mutta joka tapauksessa, että kyllähän sitä käytetään uudelleen myöskin. Että sulatetaan uudestaan, se voi aina sulattaa uudestaan ja tehdä uusia veistoksia. Nähdään sitten, kun käydään Tatuatalla, sä näytät meille pari sun... Joo, siellä on pari veistosta. Nyt oli näyttelyssä just oli iso osa, mitä mulla on jäljellä, että ne on vielä siellä galleriassa. Jos mä arvostin sua jo niin kuin taiteilijana ennen tätä paljon, mutta niin kuin tämä homma on hullua. Kiitos. Tämä on niin kuin, hullua. Niin, ihan absoluuttisesti sillä lailla, jos miettii, että sä oot tämänkin lähtenyt vaan niin kuin jostain mötistä rakentaa, pikkuhiljaa muovailee ja niin kuin, jäljentääkö se bronssijuttu niin kuin oikeasti kaikki noita, mitä sä... Niin kuin... No se kyllä joo, kun se osaa tarpeeksi hyvin, niin siinä pitää osata se muotinteko ja siinä pitää osata se bronssivaluprosessi, eli kaiken pitää olla just oikein niin kuin jokaisen työvaiheen. Et jos joku menee yhdessä työvaiheessa, niin sitten se menee koko homma. Mutta kyllä se siis pronssi, jos se on oikein tehty, niin sehän siis toisintaa vaikka sormenjälje. Tekniikasta, harjoittelusta, joo, työtunneista, kaikesta oppii. Opeeko sitä siellä niin kuin koulussa? Siellä mä tein ekat valut, mutta sitten siinä meni monta vuotta. 2019, eli tasan 20 vuotta siitä ekasta omista valuista, niin mä menin Kuusamoon. Siellä on tämmöinen kesätaideleiri, niin siellä on pronssivalupuoli myös, niin siellä oli Alex Suomi opettamassa ja kävin siellä 3 kertaa ja sitten mä rakensin oman valimon tuohon Karjaalle. Pystyn tekemään nyt itse omat bronssini. Tähän tarvii jotain. No, mä teen itselleni. Mä ainakin haluan niin sillä tavalla, että ihmiset näkee, onko sulla jotain paikkaa, missä sä myyt sun bronssijuttuja, onko niitä myynnissä gallerioissa sun omissa? Joo, mulla on kyllä niin tommoset taiden nettisivut mä oon rakentanut nyt itselleni, että se on ihan siis jarnokantanen.com. Siellä niitä on myynnissä, mutta sitten ne on ollut vähän kiertävissä näyttelyissä. Ne nyt ei ole niin kuin tatuointeja, että niitä päivittäin myydään. Että tietenkin hintakin on aika korkeaksi. Siis tulee pronssin hinta sen takia, pronssiveistoksen hinta, että kun se työmäärä on niin valtava. Jos ihmiset ei käsitä käsityä hintaa, niin niiden ei tarvitse edes käsittää. Niin. Jos kun sä sanoit, että tuommoinen tuossa noin 150 tuntia pelkästään, joo, työtunteja, jos ei lasket siihen sitä sun koko elämän läpi käynyttä, niin kuin taiteilijaprosessia, kaikki mitä sä oot opiskellut, niin se mennään niin kuin kymmeniin tuhansiin tunteihin ennen kuin sä oot edes päässyt tähän pisteeseen. Tykkään tästä just sen takia, että tämä ei ole mulle mitenkään hirveän tavoitteellista. Niin se on niin taiteellista vapautta. Niin sen mä teen tätä, koska mä haluan. Sen takia, koska mun pitäisi tehdä tätä jotenkin työkseni. Mutta tietenkin saa nähdä. Kyllä, siis mulla on koko ajan veistos työn alla ja nyt mulla on tulossa pari viikon päästä uusi valu. Että kyllä mä sitä koko ajan teen ja tietenkin haluaisin tehdä enemmän. Jos on se nyt, jos niitä joku ostaisikin. Niin, no onhan se nyt silloin, onhan se nyt aina. Vaikka mä ymmärrän sen iteen tämmöisiin. Mä oon aina pitänyt niin kuin teko kuvaveistosta ja kaikkea tuommoista, että se on niin kuin jotenkin absurdeinta, että sä pystyt lähteä rakentamaan just kolmiulotteisesti tiedätkö, hahmoja ja kaikkea. En ole ikinä lähtenyt itse vielä ja siksi arvostan ihan paljon, kun tiedän, että kuinka vaikeaa tämmöinen varmasti on. Me nähdään sitten vähän sitä bronssia, plus sitten me nähdään seuraavaksi vähän Tatuataa, joka on ollut se sun niin kuin place to be nyt sitten kohta täysikäisyyden saa. Kohta täysikäisyyden, joo. Kohta siellä saa nussia ilman lupaa ja kaikkea. Mutta ei, tää on ihan uskomatonta, mä en tästä. Thank you.
Me ollaan saavuttu yhdelle Suomen legendaarisimmista studioista, ja tämä näyttää siltä, miltä Tatska-studion kuuluu olla. Eli me ollaan Jarnon kotopaikassa nimeltä Tatuata, ja tämä on semmoista, mitä niinku, mihin mäkin olen kasvanut Tatska-studioiden parissa. Paikkaa täynnä siistiä taidetta ihan joka puolella. On tarinaa ihan talon sisällä ja ulkopuolella ja Jarnolla. Ja tämä näyttää just siltä, mihin tosi moni yli 30 tatskaaja on kasvanut. Kirjoja, näitä nykyään ei enää ihan liikaa näe porukalla, koska on netit ja kaikki. Mutta täältä on tosi moni aikoinaan, jopa minä, on löytänyt tyylisuuntia, lukenut taiteesta. Ja näiden kanssa ollaan niinku kehitytty paljon. Ollaan kopioitu ja sitten on pikkuhiljaa lähtenyt löytämään sitä omaa juttua, mitä sä haluat ottaa mistäkin. Ja kun sulla on se kirja siinä, niin se on mun mielestä vieläkin parasta. Ja sitten tietenkin aina kuuluu olla kuolleita eläimiä. Voitko sä edes itseäsi kutsua Tatska-studioksi, jos sulle on kuolleita eläimiä seinillä? Häh? Et voi. Heaven to some, hell to others. Sä oot ollut tässä nyt sit 18 vuotta kohta. 18 vuotta ja näissä tiloissa tulee nyt 8 vuotta. Joo, tää on todella hieno studio. Kiitos. Kun ollaan puhuttu vähän sen tosta, mä en edes tiedä tuleeko niinku jaksoa, mutta ollaan puhuttu siitä, että kaikki on nykyään niin neutraalia, tiiäksä, harmaa valkoista ja kaikkea, niin sillä lailla, että tämmösiä paikkoja on vielä hieno nähdä, jossa on se paljon ihan kaikkea taidetta, matoista, niinku kaikessa on vähän tarinaa ja artistien historiaa. Vuosien varrella kertynyttä kammaa. Jep, nää on valmiita pronssitöitä. Nää on valmiita pronssitöitä, joo. Eli nämä mä oon valannut mun omalla valimolla siellä Karjaalla, veturitalleilla. Ja tää on nyt tällä hetkellä semmoista maksimikokoa, mitä mä itse pystyn tekemään, mutta sanotaan, että veistotaiteessa ei se ole tavallaan koosta kiinni. Että tietenkin unelma olisi tehdä joskus valtavia jotain, siis julkisia veistoksia, mutta tää on nyt se, mitä mä tein. Tää on ihan hieno. Mä kuvittelin aina, että pronssi on niinku kokonaan tämmöistä kiiltävää, mutta siitä jää tämmöinen... Niinku... Niin, se on niinku siis patinoitu. Eli ensin se puhdistetaan. Tämä on ollut ihan pronssinen, mutta sitten se on erilaisilla siis kemikaalilla, rikkimaksaa ja tyyppihappopohjaisia ja patinointiaineita. Että tuodaan tavallaan se pronssin oma oksidikerros siihen näillä just kemikaaleilla. Että siitä tulee semmoinen oma värisensä. Että itse tykkään tämmöistä tumman puhuvasta, että sitten vähän tuon sitä pronssia. Pronssia tavallaan esille, että... Mäkin tykkään, niin kun jotenkin se on semmoinen, se näyttää nyt jo, että se olisi ollut siellä, tiedätkö, meressä se niin. 300 vuotta. Ja... Niin nämä on sitten semmoisia oikeasti, joo. Näissä puhutaan sadoista työtunneista. Joo, ja kyllä puhutaan. Sanotaan, mä tein näitä kahta samaan aikaan, niin en mä laskenut tunteja, mutta kyllä siinä siis sadoista puhutaan. Jos puhutaan kaikki niin kuin se veistotyö ja kaikki se pronssivaluun liittyvä työ. Niin. Ja näähän on silleen vielä monimutkaisia, näitähän ei pysty koskaan tekemään umpeen. Eli nämä on kaikki vielä, siis joutuu valaan ontoiksi. Eli siinä on se, mikä se siitä tekee vielä todella, todella iso töisen. Että siinä on myös se, että jos nämä olisi täyteen pronssiin, niin se ei toimi, koska siinä on sitten aina se lämpölaajentumisen aiheuttama kutistuma. Että sitten jos tämä on tämmöinen, kun se valetaan, sitten pronssi jäähtyy, kun se... Tai kutistuu, kun se jäähtyy, niin sitä se vetää saivan muodottomaksi. Eli nämä on siis pakko tehdä ontoiksi kaikki. Mä valoin tämän yhdellä upokkaalla, mihin menee 25 kiloa sulaa pronssia. Mutta siinä oli ne juoksut, kaikki valojuoksut samassa, niin kyllä tämä on siis parikymmentä kiloa varmaan tämä. Joo. Onko sulla, aina taiteilija, jolla saattaa olla kaikkea, niin onko sulla mitään tarinaa, niin kuin sä sanoit, että sä lähdet muovailla ja mitä päästä tulee? Liittyykö sulla paljon nyt, kun sä teet vapaalla? Se on niin kuin sun vapaata taidetta. Niin onko se, mistä lähtee? Sulla on tosi paljon, mä oon huomannut, niin kuin puhuttelevia kasvoja ja... No kyllä se on siis ihmishahmot. En mä tykkää mistään siis. Siis kyllä mä tietenkin pidän jostain abstrakteista elementeistä taiteessa, mutta joku abstrakti taide ei puhuttele kyllä niin kuin pätkän vertaa. Ei, niin kuin ei yhtään, ei yhtään. Et niin kuin. Mutta aina se tulee siis sitä mukaan, kun mä lähden tekemään joku idea, mutta... Siitä mä tykkään just tuossa kuvavestossa, niin kuin sanoinkin, että ei ole mitään valmista ideaa, että mä rupean tekemään, että se on se tavallaan eri vapaus kuin tatuoimisessa. Että sulla on kuitenkin, kun sä teet tatskaa ja sun asiakas haluaa jotain tiettyä, okei, sanoo, että no, tee kallo, niin kuin puhuttiin vaikka nyt Hernandezin töistä, että kyllähän se silti niin kuin muovautuu siinä omanlaiseksi, mutta anyway, että
ei ole mitään tilaajaa, että se on niinku niin se on leikkimistä vaan. Täys taiteellinen vapaus. Niin, kyllä. Ei hae mitään, että ei tarvitse tehdä sitä työkseen, ei tarvitse rahaa siitä, se on tosi kiva, jos se liikkuu, mutta se on niin. Semmoinen, että sä meet ja päästät sen, mitä päästä tulee ja lähdet tekemään, niin on nämä hienoja. Sitten tuohon, tässä on vielä se välimalli, se toi painaa varmaan joku 100 kiloa siitä eilisestä, mitä me kuvattiin. Joo, se on 100 kiloa, eli se on valettu betoniin. Eli nyt se on tavallaan ikuinen, koska se savihan, tai ikuinen, mutta siis se savihan nyt niinku hajoo kappaleeksi, niin tää nyt ei enää mihinkä hajoo. Mutta tää oli myös hyvä, että mä tein tän nyt välissä ainakin tän betonin, niin sit mä näen miltä se näyttää. Jep, ja sitten tietenkin se tärkeimpänä. Miten se vagina on siellä? On se tallentanut. On se pillu, on kyllä hyvä. On siinäkin. Vähän ruttuun mennyt, no, mutta vähän ruttu siellä. Joo, kyllä ne vähän silleen. Ja tästä seuraava on sitten se pronssi. Niin joo, mä en tiedä vielä, että koska, mutta mä säästän sen muotin, mä teen siitä vahat valmiiksi, eli sitten ne vahat kuitenkin säilyy sit vuosia, eli jos mä joskus päätän tehdä sen, eli mulla on mahdollisuus, mutta mä en ole ihan varma, että mulla on nyt pari veistosta tulossa, että tää ei ole nyt vielä se, että tää saa nyt olla ainakin toistaiseksi sitten tässä betonissa. Että. Mä haluaisin tietää, sulla on täällä ihan järjetön määrä kaikkea, onko sulla joku yksi tietty tai pari, joka olisi semmoinen tosi hieno muistotarina, joku, joka on sulle tärkeä taulu, kirja. Mikä on semmoinen sulle tosi iso juttu? Mä haluaisin niinku... No kyllä se on, kun puhuttiin näistä Borneo-tatuoinneista, niin no, näitä on siis vanhoja tatuointivehkeitä. Siinä on Horitsunan tekemät noin Teboritikut, mutta tää on ehkä se semmoinen, mikä mä silloin 2006, kun olin siellä Borneossa, niin mä vähän museoin ne, eli mä säästin ne. Ne teki nämä työkalut mulle varta vasten ja mä säästin ne itselleni. Onko siinä se kuva, kun sua... No se ei ole. Ei. Se ei ole kuva, se on Savasta kylästä. Mä löysin sen kuvan silti, että missä sua tatuoidaan. Niin, se on varmaan jossain Instagramissa, kyllä. Joo, se saadaan ehkä tähän näin, se on ihan jäätävän siisti, mutta nää on just niitä, tiedätkö. Toi Ibanheimo, se on niinku suoraviivasta, että noitakin vanhat näkee, ne on ihan niinku, ne tekee niitä tatuointityökaluja ja heittää menee, kun sit taas toiset heimot, noin taas Kajan heimon, että nehän tekee. Miten siis nähän on niinku? Ne on niinku kaiverrettuja, ja... mut, se on vähän eri meininki, joka tapauksessa tää on se, ehkä se mun. Se the thing, se the mikä thing. Hymyilyttää kyllä. Aina, tulee hyvä mieli, kun muistelee ja... Näin se on. Nyt me ollaan nähty pronssia kaikkea, sitten tietenkin me seurataan vähän sen seuraavaksi sun itse tatuoimista. Teekö tänään Teborilla vai koneella vai? Mä teen kyllä koneella. Milloin sä enää teet Teboria? No mulla on aina ollut, että mulla on niinku yksi projekti jatkuvasti käynnissä, mikä on Teborilla, mutta nyt ei tällä hetkellä ole. Että nyt sanotaan, että pitäis löytää. Että. Joo. Tai ruveta vaan tekemään, kyllähän tossa niinku ihmiset on... Silleen, että jos mä vaan sanon, että tehdään, niin kyllähän ne on innoissaan. Moni ei tiedä, mutta just Tebori Laini esimerkiksi, niin sehän on tosi erilaista. Teekö sä koko Tebori vai teekö säkin Lainit vielä? Mä teen kyllä Lainit ihan koneella. Joo, just sitä varten, että pysyy särmänä ja niin. On tarkka. Ja... Joo, kyllä se on niin työlästä sitten, että se linjojen tekeminen. Että on mä niitäkin tehnyt, mutta työlästä ja aikaa vievää. Ja kyllä mä niinku kuitenkin sen haluan, että vaikka se on perinteisen näköinen, niin kyllä se pitää silti Lainit olla kunnossa. Niin, ja Tebori, sitä on vaikea selittää, jos sä et tiedä tatskaamista. Jos sä tiedät, niin se, että sä kaivertasit suoraan mustaa, paksua, tasasta viivaa, vaikka niin tämmöisiä aasialaisia pätkiä, se on HC-homma. Sinulla on teknisen runkkaamisen. On, ääne. Ja sitten kun nehän ei tee, siis se on vielä kulttuurillista, että kyllähän näin saa, niin kuin handpokeina saa hyvää. Linjaa, mutta ne tekee silti, että koska Teboria tehdään näin, niin ne tekee linjatkin myös näin, niin onhan siinä nyt teet jotain, tiedätkö, backpiecea tälleen, että sä saat siinä niinku puolessa tunnissa joku, tiedätkö, hyvin pienen määrän linjaa aikaiseksi. Niin. Jep. Ja se kuulostaa tuolta samalta. Se kuulostaa samalta. Iholla. Se on kyllä semmoinen, että me muuten tehdään Jarno mulle jossain kohtaa. Tehdään. Sulta Teboria. Ja... Todellakin. Olisi niin, mä oon puhunut siitä Jarnon kanssa myös aikaisempaa, mutta se on kyllä sellainen, että se on pakko saada. Mutta joo, Lainit saa tehdä koneella. Tuolla on sitten kanssa Borneosta, mitä ne on käyttänyt noita leimasimina myöskin, että kaivertaa puuhun.
puuhun ja sitten tuota, mustata tohon ja siinä on niinku stensil. Vähän siis toi on hieno. Mä en niinku tiennyt tämmöisestä joo. mitään. Se on tehty ensin puuhun. Ensin puuhun ja sitten pystyy niitä kato käyttää. Hiivi. Jokasta pintaa erikseen. Niin siihen pistetään sitten jotain stenssiainetta ja siitä. Jotain siis mustetta ne käytti ja silloin kun mulle teki nää, niin nehän teki siis musteen silleen, että ne siis piti liekkiä, poltti peltiä siinä päällä, keräs sitä nokea, sitten ne raapi noen kulhoon vettä ja sokeria perään ja se oli se tatuointi mun. Ei me EU-direktiiveistä. Ei me ihan EU-direktiivistä. Puhdasta karsinogeenia. EU-direktiivit. Kyllä. Ei mitään, mä rupean pistämään tatuointipöytään. Joo. Lähdetään kohta seuraavaan. Hän Jarno, siistiä ongoing projektia, back piece. Nyt ollaan sit Jarno tässä itse asiassa, siinä mitä voi sanoa, että sä teet parhaiten niin sun juttu ja sun elämäntyö omalla tavalla. Onko sulla ollut tatuoiminen elämäntyö? No nyt kun sen sanotat, niin kyllä se varmaan on ollut elämäntyö. En ole koskaan ajatellut, mutta enkä mä sitä kyllä suunnitellut, mutta kyllä se tosiaan nyt tulee ensi vuonna se 30 vuotta täyteen, niin. En mä tiedä, mihin tästä muuhunkaan tavallaan ryhtyisi. Ja että jossain vaiheessa, kun rupeaa tatuoinnit, niin koskaan ei se itse tatuoiminen, vaan kaikki se ylimääräinen säätö, mikä siihen kuuluu. Mutta itse tämä tekeminen, niin tämähän on ihan just sitä, mitä mä haluan tehdä. Edelleen paras tapa. Kyllä. Kyllä, se huomaa ihmisistä nykyään. Mun mielestä sen, että missä vaiheessa se on niin kuin intohimosta ja millainen. Nykyään jotkut ihmiset tulee erinäisistä syistä, mutta jos ei ole intohimoa, niin ei sulla tule 30 vuoden just elämäntyöuraa, tiedätkö, jossa rakennetaan jotain tämmöistä. Se on kaikki rakentunut pikkuhiljaa kovalla duunilla, opiskelulla, intohimolla. Ja sitten päästään siihen, että mitä seuraavaksi? Mitä sä haluaisit seuraavaksi? Nyt on semmoinen niin kuin teoksen paikka sanoa, että pienempiä aasialaisia hommia, primitiivis tai isoja bodysuitteja tai... Kyllä se olisi isoja bodysuitteja. Mä haluaisin jotenkin, nyt mulla on ollut tietenkin tilanne, kun on ollut muksut pieniä ja nyt on tilanne, että ne on muuttunut pois kotoa, eli mä pystyisin tavallaan paneutumaan taas uudestaan. Mä haluaisin, että mulla on muutama asiakas ja bodysuitteja. Silleen, että mulla olisi 10 vuoden päästä tosiaan niitä silleen rivi, että kyllä mä nautin siitä lopputuloksesta, vaikka on sitä... Tuntuu niin kuin taloon maalais, kun näitä isoja tekee, mutta lopputulos palkitsee, niin kyllä mä haluan tehdä isoja. Mutta mitä seuraavaksi? Ehkä se on niin kuin tuossa puhuinkin, että tavallaan, että mä haluan sen level up, eli mä rupean taas maalaan, aktivoitun siinä, että maalaan tatska-aiheita ja ehkä suunnittelen vähän paremmin, eli tämäkin on freehandina tehty. Ei mulla ollut mitään semmoista, niin kuin, ei ollut paperille eikä padille mitään niin kuin valmista suunnitelmaa, eli tämä joku karkea, niin joku ihan karkea kuva ja sitten se freehandillä tehtiin ja tähän se muodostuu, mutta ehkä kuitenkin tulevaisuudessa, että mä... Niin tää on freehand. Tää on freehand ja silleen, että ei ollut tavallaan mitään isompaa suunnitelmaa, että... Mä en tiedä, että onks kukaan Jarno ikin sanonut sulle, että on muuten satakaan p***vä tatuoja. No kiitos, aina voisi olla vähän paranneltavaa tuolla. Joo, no aina löytyy paranneltavaa, mutta esimerkiksi ihan... Tässä näkee, tiedätkö, sitä taiteellisuutta, sitä, miten sä oot opiskellut, että oothan sä niin kuin lähtenyt freehandaan tätä. Siinä on paljon semmosia elementtejä, jotka istuu tosi hyvin ja on flowta ja semmosia, mitä nykyaikana ei hirveän paljon esimerkiksi moni mieti yhtään, kun ne lähtee rakentamaan jotain tämmöstä. Niin mä niin paljon toivon, että sulla tulee niitä bodysuitteja, koska niin kuin sä itse sanoit, että sit on vasta sun mielestä mestari, kun niitä on joku 10 bodysuittia. Ei kyllä. Ja pääset niin... Kyllä sulla on aika paljon noita backpieceja, tiedätkö? Mäkin olen nähnyt vuosien saatossa ja frontteja ja sleevejä ja... Sleevejä on kyllä tullut tehtyä. Joku kysyi, että montako sleevejä sä oot tehnyt, niin en tiedä, onko niitä 100 vai 200, mutta kyllä niinku... Vastaus on... Ihan Itellä jos olisi vielä
tilaa. Tiedätkö, mä en alkuun, silloin kun mä tulin vaikka alalle, mähän olin kans niin kuin vaan kauhuun. Se puhutteli ja joo. Nyt alkaa näkeä näissä tosi semmoista kauneutta paljon ja ymmärtää itsekin, mitä vaatii taiteellisesti päästä tuohon pisteeseen, vaikka joka on, että sä freehandaat tämmöisen puhuttelevan tarina backbeatsin. Mm. Niin se, siinä on tullut erilainen arvostus, tiedätkö, just niin kuin mä katsoin tässä, että kun puhdasta punaista tulee tällä hetkellä tehtyä ja tollasta, niin kyllä munkin on pakko, mulla ei ole enää porisuittia annettavana, mutta pakko ottaa tosiaan se pieni keräilypala äijältä myös, että arvostaa kyllä. Tehdään, ilman muuta varataan. Hyvät iltamat tänne tai teidän studiolle, niin tehdään Tebori. Joo, Tebori, kynttilän valossa. Kyllä. Ai. Sehän pitää hoitaa niin kuin heti. Mä haluan oikeasti, Jarno, kiittää itteni ja koko meidän studioporukan puolesta. Siis tää oli ihan hienoa. Ja niin kuin mä sanoin eilen, niin mä oon halunnut tehdä tätä jaksoa. Ja sä et varmaan edes nähnyt niitä ensihypetyksiä, kun mä olin sillä studiolla ja kuvattiin starttiin. Mä olin, että tää on niin kuin siistiä. Että oon aina halunnut päästä juttelemaan ukon kanssa ja kuulee sun tarinaa. Ja varsinkin se näyttää suomalaisille, jos joku muukin eksyy, löytää tämän jakson ja kuulee vähän sun tarinaa ja mitä se on vaatinut, että ollaan tässä pisteessä, niin haluan kiittää kovasti. Ei mitään. Ilo on minun puolellani. Kiitos vaan, kun tulitte kuvaamaan. Mä pystyn antaa tästä ukolle. Tiedätkö sä? Kyllä. No, tälläin tehdään ne, jotka tietää. Nekka on hanskat kädessä. Tää oli Jarno Kantasen jakso. Kiitos ja tutustukaa Jarnon töihin. Ottakaa Jarnoon yhteyttä ja let's go.